Käyräkortti. Käyräkortti. Kerros nyt vähän siitä, hei, siitä käyrästä kortista. Mitä siitä? Te olette niin kiintynyt tähän teidän käyrään korttiinne. Minähän olen huolehtinut siitä. Monen Onko käyrällä kortilla nimeä? Ei, onko käyrissä. Voisiko se olla Anniina? Ei. Se on ihan paskoja nimiä. Paskoja? Paitsi se yksi. Mikä se yksi? No se V-llä. Se V. Ville? Ei, on nyt hiljaa, että sanoo Anni. Vesa? Käyrä? Määrä! Nyt lähdetään Renkomäen ABClle. Aamen. Täällä mennään, kuulkaas, kohta aterioitsemaan herkkujen herkkua. Perunamuusia siitä. Otetaan, kuulkaas, tällaisia, onks nää nyt muikkuja vai mitä herkkuja nää on. Sitten mennään tänne lihapatojen ääreen. Otetaan sitä sitten tosta reilusti, että on sitten mitä. Voisiko tää olla hyvä? Kyllä tää varmaan ihan hyvää on. Otetaan tosta tollanen ja noin. Nyt sitä siinä sitten on. Aiku hyvän läyttää. Nyt me aletaan aterioitsemaan tässä Renkomäen ABC-asemalla. Täällä on sapuskan laatu parantunut. Nyt täällä ja uskaltaa käydä. Oli hyvä. Kiitos Jeesus ruuasta. Kattokaa nyt ihmiset, mitä siellä on. Siis. Ette tiedäkään, minkä näköistä täällä on. Sitten tässä näytellään ihan meille kaikille nälkäisille, niin Karjalan piirakoita ja pullaa pitkoa siinä. Ai ai. Siis tällaisethän pitäisi lailla niinku kieltää. Näähän on niinku, ai ai, vielä kun olisi semmonen höyryävää presidenttikahvia vaikka tällaisen munkkipossun kanssa, niin ai ai. Kannattaa muuten tulla käymään tää Renkomäen ABC:llä. Täällä on tällainen joku leipomojuttu. Ja näköjään ihan tuoresta herkkujen herkkua täältä ilmesty. Kattokaa nyt oikeesti. Kyllä muuten pitää joskus tulla ostamaan tosta Karjalan piirakoita. 6 kappaletta saa vitosella. Vähän ne on kalliita, mutta ne on tuoreita. Ne on siinä tehty rakkaudella ja lämmöllä ja ydinsähköllä. Kyllä mä sanoisin, että täällä muuten jossain kohtaa tullaan käymään, vai mitä teidän? Kurkur! Mulle tuli mieleen, että minkälainen tuoksu tuolla mahtaa tuolla työmaalla olla. Kuulee, että ihmiset YouTubessa kuulee! Ne ei kuule muuten! Mutta ootko miettiä, että sä huuat suoraan mun kurkur? Älä huuda mun kiteeseen. Nyt lähdetään pissittämään pikku tyttö ja vähän isompi poika. Lähetäänkö Rontti ajelemaan? Lähetäänkö? Voi. Makupala menee siellä. Onkohan toi pentu? Se oli äsken niin paljon lähempää. Silkinluu kivekset. Toi on muuten uros. Tai sit silloin maitoa niin paljon. Eihän se missään jalkojen välissä maito tulla. Onhan nisät siellä. Onko? No, mutta ei joku helvetinmoinen juttu sillä killuu takajalkojen välissä. Äkkiä se siitä hävis, kun se oli puolustuspoliisissa syömässä. Ei se kuule tällaisia ääniä. Nyt se meni sinne pusikkoon piiloon. Se syö muuten tossa noita oksia.
Voi, kun ne on paikallaan. Ne on ihan kauhusta jähmettyneitä. Ne ei liiku mihinkään. Ne vaan olla möllöttää. Katon nyt. Mikäs tää pullasorsa on täällä? Se oli muuten uikku, kun se suklasi. Nyt lähdetään tutkimaan saadaanko täältä kahvia. Täällä on tällainen. Täällä Okeroisten myllyllä. Täällä on tällainen systeemi. Saiskohan sieltä kahvetta? Miltä kahvi maittu? Hyvällä. Niin oli ihan hyvä. Edelleen täällä Okeroisten mylly. Siinä on muuten ihan kiva kahvila. Siinä on terassikin, mutta nyt on vähän tällainen sateinen keli, ettei kärsi. Tässä on kahvila nyt kesällä ainakin tässä myllyn vieressä. Ja mä en tiedä, kyllä tässä myllyssäkin toimintaa kuulemma on. Että täällä vielä pienet systeemit pelaa. Tämä muistan ton lautasanteen, niin se on ollut ainakin 20 vuotta tossa. Tuskin on enää käytössä, mutta muistan kyllä. Sitten se on muuten joku, tää on joku DX-kuuntelija, kun täällä on monialueen antenneet täällä parikin kappaletta. Mitähän tää harrastelee? Täällä on ihan selkeästi jotain. Selkeästi jotain radiokuuntelullista harrastusta. Just rupesin miettimään, että tässähän menee joku lanka-antennikin, että onks tää joku hamiukko sitten, mikä tähän on itsensä änkenyt. Ainakin siellä on. On siellä sitten joku muukin antenni tossa, että liekko se on ellaa tai 10 metriä tai jotain, mutta kyllä tässä varmaan sellaista radiollista harrastetta harrastetaan tällä tontilla. Katsotaanpas nyt, missä tilanteissa? Niin, että jos sä mietit tai puhut jotain tärkeää ja sun mielestä mielenkiintoista juttua, niin se kosketat tälleen liikaa, otat sun silmällä sen jälkeen. Tälleen. Eikö kun sieltä tuosta sangasta? Tai mietin sangasta tässä. Tähän on. Mitä se äsken mietit niin tosissasi? Tästä tulee hyvä. Kuvataan tonne, mutta silmillä murjautetaan kameraan. Se varmaan mietit noita antennoita. Niin mä mietinkin. Niin. Antennoita. Ja saman tien meni kädet silmällä. Antennoita. Näin taivutetaan sana antenni. Antenni antennoihin. Antennoihin, antennoista, antennoihin, aamen. Mitkäs bileet täällä? Lahti Energian juhlat. Käytiin tosiaan tuossa myllyllä kahveella. Ne huolisin ratsastamaan. Kato mikä pässi siellä oli, et nähnyt, oli komeasti. No semmonen, mikä ne hankki meille vahtikoiraksi, semmonen niin helvetin mausit sarvet. Se oli ihan kaikki kiva. Se oli ihan kaikki kiva näkemä. Niin, voisit sä ajaa tätä autoa joskus, mutta ei mun tahtis ajaa. Paljonkohan tuolla tästä? Mä maksaa vaan ihan helvetin. Kun menee viinaan ja huumeisiin kaikki rahat. Niin. Nyttenkin pitää rokarille maksaa velat. Kyllä, aamen. Tea lähtee Mustiin ja Mirriin, mutta eihän meillä ole mitään varaa ostaa, kun kaikki rahat menee viinaan ja huumeisiin. Pitäisikö siitä uudelle tulokkaalle vähän chickenia siitä? Mikä on chickeni? Syökää chicken. Ei sä nyt ymmärrät, että tuolla olisi saanut ihan litran viinaa tuolla noin. Mehän me orastettiin nää. Kannattaisiko se toi laittaa? Ettei tipaha! Vittu kun tää nyt tarkentaa tänne mun. Se heiluu! Mitä löytyi? Ei mitään. Minne olet menossa? Viinakauppaan. Minne olet menossa? Laitas nyt pois se. Mihin nyt mennään? Maksaa pirinelkoja. Ahaa. No niin, se on pakko mennä nyt, ettei tule perijätoimisto perimään. 48,50 € velkaa. Ja näin. Täällä on mansikkaa näköjään tarjolla. Paljon täällä on mansikahinta tänään? Paljon?
Onko se niinku vähän tippunut? 6 euroa. Käyköhän tolle kortti muuten tossa? Mennään katsoa jotain epäterveellistä ja herkullista.